No niin, terve kaikille, meikäläinen on Raitser ja challenge number 2, summittia ja kautta onko muitakin mappeja työdä. Elikkä challenge oli, että Enfieldillä, missä on flamethroweri, mä muutin sen, sitten tokaks aseeksi aspi, sitten tomahawk, claymore ja sit muut on ihan vapaa valintaisiin, niin pitää saada kaikille niillä yksi tappo, elikkä silleen, että 5 killstreak niillä. Ja mä vähän lisäsin tähän kaikkeen omaa, eli näette tuolla ylhäällä noin emblemit, missä näkyy Enfield, Aspi, Claymore, Flamethrower ja Throwing Knife, ei vitus kun Tomahawk, niin siinä näkyy ne, että aina kun mä saan jollain niillä tapon, niin siihen tulee niinku se värittyy se kuva, niin pystytte seurata vähän paremmin, että mitä mä oon saanut aikaiseksi sillä hetkellä. Ja sitten kun mä kuolen tai jotain muuta tapahtuu, niin se lähtee pois ne värit niistä. Elikkä se on sen hetken se niinku streak, elikkä nyt tuli siitä Enfieldillä yksi tappo. Hyvin menee ja näin, niin te pystytte seuraamaan sitä vähän helpommin ja mä tykkään editoida, niin se oli ihan kivaa. Ajattelin sitten tehdä tommoset emblemit siihen ja kyllä sieltä tulee flamethrowerillakin. Ja mä en tosiaan nyt jaksas, en halua spoilaa teille, että mitä tässä tapahtuu, että saanko mä tän vai enks mä saa tätä. Ja sieltä tuli Aspillakin vielä yksi tappo, hyvä. Niin en halua spoilaa teille, että mitä tässä tapahtuu, että saanko mä tehtyä ton challenge vai ei, niin kautaa tätä, että saanko mä sen vedettyä. Mutta joka tapauksessa yritän nyt saada tässä, mä tosiaan siis kerran jo oikeesti sainkin tän, mutta mä en saanut sitä videolle. Niin katsotaan mitä tässä sitten tapahtuu. Ja tässä oli ehkä kaikista vaikein tosiaan tää Claymore tappaminen. Elikkä siis tässäkin videossa näkyy pari kertaa kun mä feilaan ton Claymore, kun se tuhoutuu. Niin sitten se periaatteessa menee siihen se, että eihän mä voi saada sitä enää, jos se Claymore tuhoutuu. Sieltä tulee Claymore tappaki, elikkä kaikki muut on nyt väritetty, paitsi toi Tomahawk, niin sille ei vielä tappoja. Ai, siitä lähti se striikki. Mutta joka tapauksessa niin tää on vähän tämmönen ihan kiva, tää oli, siis mä tykkäsin tästä challengeista tosi paljon, koska tää ei ollut sitä peruskauraa. Joo, siinä vähän feilattiin, mutta tosiaan tää ei ollut semmoista peruskauraa. Mä en tykkää siis semmoista, että vedetään jollain tietyllä aseella vaan niinku koirat. Siis mä vedin sen jo, en mä sitä enää halua tehdä. Ja siis periaatteessa on ihan normi pelaamista, se on ihan normi keskiviikko, että mä vedän jollain, siis jollain tietyllä aseella koirat. Ei se ole mitenkään erityistä, eli älkää semmosia, tehkää tämmösiä erilaisia. Siis periaatteessa tämän challenge-jutun idea oli se, että se pitää olla jotenkin erilainen, että sitä periaatteessa ei ole siinä pelissä semmoista, että tee tietyn verran tappoilla ja tietyllä aseella, niin se on ihan liian perus. Eli mä haluan semmosia erilaisia settejä, että siinä oikeesti niinku tulee jotain niinku hauskaa. Esimerkiksi just tää, että tässä pitää vaan 5 eri aseen saada tappoja. Niin se on mun mielestä just hyvä. Se on just hyvä ja Master J Rano antoi pari hyvää ideaa. Yksi oli esimerkiksi semmonen, että pitää, ja siellä on ei vieläkään. Elikkä siinä jäi taas sit Tomahawkista. Mut siis Master J Rano antoi semmosen hyvän challenge idea. Elikkä siis pitää saada tolla, ei vaan se meni tälleen, että tässä Capture the Flagissa pitää käydä hakee vihujen lippu. Ja tässä oli just tää, että Claymore tuhoutuu, en voi saada enää tää. En voi saada, sori. Niin kummiskin, niin. Elikkä pitää Capture the Flagissa käydä hakee lippu. Sitten se pitää viiä omaa beissiä, just ennen kuin se on saatu palautua omaa beissiä, niin sun pitää viiä se takas vihujen beissiä. Niin se oli just tämmönen niinku erilainen challenge. Mä en tiedä, olisiko se liian helppo, mutta joka tapauksessa mä tykkäsin siitä ihan sikana. Se oli just, siinä oli mun mielestä ideaa. Siis tämmösiä erikoisia, siis pitää saa tehdä jotain vähän erilaista ja tämmöstä. Kehitelkää semmosia mulle. Ja siellä on, pääs just hyppää mun ohi. Ja siellä on muuten Recruit 77 on yksi meikäläisen frendi ja se vetää tässä matsissa aika helvetin hyvin, voin kertoa. Mä edes muista niitä statseja, mutta se veti tässä aika vitunmoista settiä, että kannattaa seurata sitä. Ja tosiaan mulla on tästä taas, että mä en voi saada enää sitä, niin mä vaan vähän niinku pelleilen tässä. Yritän saada Tomahawkilla vaan tappoja ja puukolla, se on aina ihan hauskaa. Ja nyt mulla on taas uusi elämä tässä ja kaikki haasteet edessä, yritän nyt alkaa saamaan noita. Ja jotkut sanoi, että kannattaisi vetää eka Claymore tappo ja sitten Tomahawk tappo, niin siis joo, totta, että se helpottaa sitä, että ei tuu turhaa, että saa niitä niinku, että ota turhaa niitä helpoilla aseilla niitä tappoja ekana. Siis se on ihan totta kyllä, mutta mä en jaksanut, koska sanotaan nyt tälleen, kun mä tapan eka vaikka Aspilla, Flamethrowerilla ja sitten tuolla Enfieldillä, niin se on tosi hyvä sen takia, että mä saan sitten KDR:ääkin vähän paremmaksi. Mutta tosiaan tässä on hyvä vinkki, että jos te olette just laittanut Claymoren, siihen tulee se tunni, se ei toimi, niin ottakaa se ylös ja pistäkää uusiksi, se resetoituu ja sitten se taas toimii.
niin kannattaa sitä oikeasti käyttää. Koska se on oikeasti ihan hyvä vinkki. Ja siellä on joku Python jätkää, se kuoli siihen. Nyt on eikö tuolla Enfieldin vedetty yksi, ja nyt on enää Aspi, Claymore, Flamethrower ja Tomahawk jäljellä. Katsotaan mitä tulee aikaiseksi. Siinä on tää Aspi oli ihan hauskaa, se on tehoton kuin mikä, mutta se on silloin helvetin nopea ampu. Se on tosi mukavaa se siitä. Toi lataus on niin ihan sika siisti. Mä tykkään siitä. Ja sit on hyvä paikka Claymorelle oikeesti. Just noin blokkaa noin noin boksit. Ja sieltä tuli Claymorelle tuli tappo ja Aspilla tuli tappo. Hyvä, nyt ei enää kuin Flamethrower ja Tomahawk tappo jäljellä. Siitä pitäis ne saada. Ja katso, siellä joku käppää B-tä Flamethrowerin, se siitä. Hyvä. 4 killstreakki. Mulla oli UAV, counter UAV ja sitten toi Napalmi oli tässä näin. Kuka sieltä tulee joku Aksun kanssa? Ai, kaveri pelasti hyvin. Oisko ollut just rekruitti? En oo ihan varma enää just. Tai sit se oli Sörek, mutta en oo ihan varma. Lentää. Ei ihan lentänyt. Ihan vähän meni ohi. Ja oi, sieltä tuli bonustappo puukolla vielä. Hieno. Kyllä. Se oli mukava tappo siihen, niin oli pakko saada se jätkä tapettuun, niin sain sitten pidettyä tätä mun killstreakia kasassa, enkä kuole turhaa, koska se oli eri ase, ei haittaa vaikka tapoin sillä, koska tietenkin se oli joku muu kuin noi 5 asetta, niin sain sen ihan hyvin vedettyä siitä. Ja puukko nyt on aina puukko, sillä on ihan hyvä tappaa. Ja mitäs siellä, viekö siellä joku B-tä? Joo, joku vie B-tä, mä yritän katsoa Tomahawkille, tulisiko sieltä, olisiko siellä se jätkä. Kaukun jalka näkyy ja kyllä! Completed, kyllä, näin on, sain vedetty vihdoinkin. Vihdoinkin sain vedetty tämänkin challengein, kiitos siitä, se oli tosi hyvä challenge. Ja nyt tää loppumatsi oikeastaan ei oo mitään muuta, kun mä leikin täällä puukon ja sitten ton Tomahawkin kanssa ympäri mestoja ja yritän saada niitä jätkiä, enkä mä ajattelin, että no, vedetään tässä nyt, ei jaksa alkaa noin aselampu, koska se on liian tylsää, niin vedetään nyt sitten heittopuukolla ja puukolla, ja se istui siellä kulmassa, mä en tiedä, miksi mä en kattonut sinne, vaikka mä lähdin sieltä hakemaan sitä, just sitä samaa jätkää, niin jätin yhden aika tärkeän kulman sitten vetämättä, mutta no, ei voi mitään. Ja, no niin, nyt on siis seuraava challengein aika, eli pistäkää mulle kommenttiin jotain erikoista, please, mä en jaksa enää kuunnella niitä gunshippi jollain L96, missä on silenceri. Moro, ketä kiinnostaa? Ei ketään. En mä oikeesti en halua semmosia. Siis jotain, miettikää sitä, tehkää jotain erilaista. Alkakaa niinku think outside the box. Miettikää jotain oikeesti niinku erilaista settiä, mitä niinku olisi oikeesti mielenkiintoista vetääkin. Ei se ole kovin mielenkiintoista. Se on ihan normi pelaamista, jos vaan vetää jollain yhden laseen joku tietyn verran. Se oli hyvä ekaksi challengeksi. Sä saitte siitä sen idean, että jotain niinku pitää, ja se oli vähän erilainen asekki ja tälleen. Mut niinku nyt alkaa miettiä jotain erikoista settiä. Tää oli tosi hyvä esimerkki. Ja sitten se Master J-Rano Capture the Flag esimerkki oli kans tosi hyvä. Niin miettikää semmoista erilaista, mitä jotain hauska tehdä, mutta älkää sitten ehkä liian helppoa siitä. Koska. No, just sen takia. Mutta tosiaan mä... No niin, ja toi oli nouskope. Mä muistan toi jätkä. Mä katsoin ton kilkämin, niin sehän veti nouskopella. niin, se on just hauska, että tulee joku semmonen erilainen, niin kuin mitä on silleen hauska tehdä. Ja sitten mä kyllä tietenkin katon teidän niin kuin thumbs upit, että mikä on saanut tosi paljon thumbs upeja, niin sit mä valitsen niin kuin helpommin sen. Mut kyllä mulla on aina itelläs veto-oikeus. Esimerkiksi tämän mä valitsin, koska tää oli erilainen, niin mä valitsin tän, vaikka siellä oli kaikkea muuta tyhmää. Sitten ihmiset valinnut, ja hieno heittopukkatappo oikein. Oikein aimattu sinne, ja siitä on jotain turpaa, ei tässä mikään kovin hyvät statsit oo, mutta no, se ei ollut matsin ideakaan, niin mitä väliä, ei mitään väliä. Ja tosiaan, mä oon huomannut, että ilmeisesti tykkäätte näistä challenge-videoista, sanokaa nyt vielä siinä kommenteissa, että onks tää teidän mielestä hyvä idea, tykkäättekö te näistä. Suuri osa kommenteista on ainakin ollut erittäinkin positiivista, niin hyvä niin, koska mä tykkään ainakin tehdä näitä. Tää tuo mulle oikeesti mielenkiintoa taas pelaa tätä peliä tosi paljon, et koska siinä oli pieni semmoinen kohta, ettei oikein jaksanut, mutta nyt kun on semmoinen tietty juttu, mitä tekee, niin se helpottaa oikeastaan. Jotenkin tulee koko ajan enemmän mielenkiintoa pelaa peliä. Ja näin, eipä siinä, mutta nyt tämä matsikin alkaa olla lopussa. Viedään siinä 188, tai siis meillä 188, niin 125, ja niillä on pelkästään A, ja me oikeastaan spam-terapetään näitä aika paljon, että ei nää oikeastaan pysty tehdä tuolla mitään. Mä yritän taas hienosti sniikkaa tänne eteen. Yritän päästä hakemaan vähän Tomahawk-tappoa. Mä näin siellä boksin takana oli joku jätkä istumassa, niin heitän sinne paris tunnia ja yritän saada sitten tätä kautta sen. Ja ei osunut. Miksi ei osunut? No, se lähtee puukolla siitä, kyllä. Ja toi ei osunut, mutta se kuoli just ennen. Ei. 198 ja 131, eli 231. Voitto, kyllä.
Hyvä matsi oli, ja mulla on 24-11, 1 käppi, 2 defu, ja rekruitilla on 36-7, 2 käppi, 0 defu. Se veti ihan helvetin hyvin, silloin oli joku 33 tai jotain vastaavaa siinä yhdessä kanssa. Mutta hyvä, tää oli tämmönen matsi, toivottavasti piditte, ja uutta challengea tulemaan nyt.